Eero, se into, se tarmo, se asenne, jolla sä oot vienyt puolueen viestiä eteenpäin edelleenkin kentälle, pidä siitä kiinni. Sun kyvyillä, sun tarmolla, sun innolla, sillä pääsee vielä pitkälle, että SDP tulee sua vielä tarvitsemaan. Eero, kiitos yhteistyöstä. Hyvät toverit, aate on vahva, aate elää, SDP on vahva kansanliike. Nyt lähdetään yhdessä eteenpäin. Kiitos kaikille. No niin, kiitoksia. Ja näin todetaan, että kohta 13 on sitten loppuun käsitelty. Ja me emme vielä siirry sitten kohtaan 14, eli puoluevaltuuston puheenjohtajavalinkoista vaalivaliokunta haluaa kokoontua ja jatketaan nyt sitten edelleen sitten aloitteen käsittelyyn. Tulisitko paikalle? Mä löydän vaan meidän sivuille. Meni kukkienkaan johonkin. Se on tuolla eessä. Nyt lähti tonne.